Huomenta. Siellähän vepaasta huuttaa täyttä häkkiä. Siellä alkaa ikkunat sulaamaan. Pikku pakkana, mutta vepaasta on nyt testissä ensimmäistä kertaa. Tosiaan, muolipintahan tässä on vähän haalistunut. Tämä näköjään oli joku... Näkyy tuossa taustalla teksti. Putki on se, eiku mikä se on? Peltonen Vammala. Onko se Peltonen Vammala? Peltonen Ky. Niin värihän tässä on haalistunut, mutta sen voi sitten kesällä kattoo vahvalla, että kyllähän sen myllyttämällä sais, mutta nyt kun on tämmönen työaatosta kyse, niin se nyt ei tarvi haettua, että onko se nyt ulkopuolelta niin priimma. Sisätiloita on kuitenkin ihan siistiä ja noin. Niin. Ja ruoan tämä ei ole mätää missään nimestä, ei ole. Tässä ei ole niinku ruosteita, jotta tuommosia ihan tuommosia pintasuottaa jossa kohi olla tämmösiä, mutta ei ole niinku reikiä ja pohja on täysin ehyt ja tällani. Se on se pääasia ja että toimii. Sitten mulla on tullut yllätyksenä, kun eihän mulla on Fordia ennen ollut, niin konepeltiä Aakassoni. Tuohon työnnettä avua ja kierrettä nui ja nui, niin Aki ja tämä konepelti. Se avua meillä Aakasta. Se tuli niinku, minä ihmettelin ensin, miten vituu se tämä nyt Aki. Tähän minä ajattelin sitten lisää valoa, nämähän ei toimi nämä valot. Ne on jotkut ihan ikkus, niin semmosen ledipaarin laittoi tähän lisää valoa, kun ei näissä aatossa ikinä nuo lisää pitkät on hyviä, niin... Joo, täällähän se Fortimies menee. Tuo pitää muuten tuo soitin päivitte. Mullahan olisi nyt ollut se kaksitin soitin, mutta se iso soitin ei käykään tähän nyt, niin... Pitää nyt semmonen soitin, että se on kuunnella Spotifyta ja sillä, että emme tuommoisella Sony soitin näe, että olen tulevan heitten vesilintua. Tuo asiatta vitu akkoja hommia täällä tehdä, saatana. Saatana. Tätä ei Fortimies ei tämmösiä yleensä tie, saatana. Fortimiehet ei yleensä mitään näitä saatana akkoja hommia tiiä. Onko tiellä tämäkin jäätynyt saa? Ei perkele. Fortimiehet ei mitään mattoja hakkale. Pia, vittu. Pakko katsoa hakata, niin vittu. Viimeinen kerta kyllä, kun Fortimies tullut ottaa akkojen mattoja tänne pieksemään tänne pihalle. Eli vitti. Mutta eiköhän sitä sitten pillua sua, on parantunut tuosta synnytyksen jäljiltä. Joo niin, vittu niitä se enempää tarvissa. Vittu mä tullut piestyä lähtöä sisälle. Joo, täällä nyt ollaan. Pikkuukot on siinä omissa penkeissä, turvapenkeissä ja lähettää mummolassa käymään transitilla tässä körrytellä. Paava Ollanen näkyy sitä niin hyvin pihaa. Iso. On korkeet ikkunat. Emille ei ole poikkeita. On se Emillekin. Kyllä se Emikin näkyy. Körrytellään tässä kyllä. Me ollaan transit miehiä pojat kuulee. Transittiukkoja. Kyllä. Joo. Eipä sitä tänne kummampi pitää nyt pikkupojat hakkeet tuota mummolasta takaisin ja näin ja tuota siitähän se ilta jatkuu ja meikällä se milloin päässään töihin seuraava kerran, niin se on tuossa heti joulun jälkeen, niin oliko se 28. päivä joulupyhien jälkeen, niin
Sitten päästä siellähän alkaa jo viestintin jäät olla, että isäukko on käynyt tarkastelemassa tuossa noita järviä, niin pikku lammille päässä jo pilikille, mutta odotellaan vielä sinne, niin sitten työhommat jatkuu ja päästä hommi. Tai ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin. Transit mies.